tärkeämpää kuin se jalanjälkien pienentäminen maailman pelastamisen kannalta on kuitenkin tavallaan se kädenjälkien lisääminen. Tervetuloa Pelastetaan strategiaohjelman pariin. Mun nimi on Antti Haapakorva ja tavoitteenani on yhdessä mielenkiintoisten vieraiden kanssa tehdä strategiasta helposti lähestyttävä ja inspiroiva työkaveri, joka tuo motivaatiota ja merkityksen tunnetta arkeen. Tänään minulla on vieraana henkilö, jota olen oppinut ajattelemaan ja ihailemaankin vastuullisuuden tutkimusmatkailijana. Lämpimästi tervetuloa Jorma Turunen. Kiitos paljon. On todella kiva olla täällä ja, ja tuota, mitä tulee tuohon luonnehdintaan, niin ö, ensinnäkin olen imarreltu, että ihailet, mutta tuota, kyllä varmaan tämä tutkimusmatkailija-termi sopii ihan hyvin. No niin, hyvä. Mä en ensikin kysy, että tunnistatko itsesi tästä, mutta tuota, tämmöinen vaikutelma tulee, kun kuuntelee vaikka sun podcastia. Tässä tehdään, tehdään heti tämmöinen pieni podcastien välinen tota, linkkaus, vinkkaus, että tota, sulla on kuin puhetta yritysvaikutuksista. Kyllä. Siellä on kyllä tosi, tosi tanakkaa hyvää asiaa, liittyen oikeastaan niihin teemoihin varmasti, mistä myös tänään jutellaan. Kyllä, varmaan joo. Tota, me juteltiin tämän aiemmassa jaksossa konekrensi Annina Virtatoikan kanssa teemalla strateginen vastuullisuus. Joo. Ja, ja sinun kanssa varmasti jatketaan tämän saman teeman äärellä, mutta voitaisiin kääntää sitä asetelmaa hieman toisinpäin. Eli se teema voisi olla vaikka vastuullisuus saada strategia. Just. Katsotaan, mikä täällä vuotta sitten tämä otsikko tälle jaksolle on. Mutta katsotaanpa, mihin suuntaan tämä keskustelu meitä tässä lähtee viemään. No niin. tota, Lämmittelykysymys. Millä, millä mietteen olet? liikenteessä nyt tässä keväisessä Helsingissä? Siis tähän on tosi mahtavaa aikaa. Mä tota, olin eilen illalla Rosea Lasillisella vaimoni kanssa taloni parvekkeella ja, ja tota, totesin, että kohta päästään pelaamaan golfia. <laughs> kuulostaa tosi. Tuo kuulosti jo tosi kesäisenä. <laughs> Vaikka tuolla taisikin olla plus neljä vielä. Mutta tota. No itse asiassa meillä oli kyllä siis, oli, eilen oli varmaan ainakin 15. Okei, okay, hyvä. No. no. niin. Yleisesti vielä Savonkin tulee se kevät jossain vaiheessa. Tota, mikä sut on tuonut tähän pisteeseen, jossa nyt olet? Jos avaat vähän taustaa muutamalla no, Otetaanko pommalla. pitkä vastaus vai lyhyt vastaus? Saat itse valita. <laughs> <laughs> Tämä muutama keskeinen tämmöinen sieltä. No ehkä se, että mä istun tässä nyt sun kanssa keskustelemassa, niin, niin se liittyy tähän mun vi viimeisimpään uravaiheeseen. Eli tuota, kesällä 2018 – Mä sain semmoisen mielenhäiriön, että mun pitää jättää hyvin palkattu työ. Tosin oli ollut jo kahdeksan vuotta siinä tehtävässä, mm. mutta – senkin takia olisi voinut jo lähteä, mutta – ja, ja tota, keskittyä jatko-opiskeluun. Ja, ja mulla oli varmaan ehkä urani paras esimieskin silloin. Risto Siilasmaa oli Teknon hallituksen puheenjohtaja ja, ja jälkikäteen, kun mä ajattelen, niin en kadu mitään, mutta, mutta ihmettelen jälkikäteen, että osasin tehdä sen päätöksen, että lähden. Mm. Ja, ja tosiaan syy, miksi tämä asia rupesi niin kuin sitten kangastelemaan mielessä, niin, niin oli se, että kun mä siinä teollisuuden lobbarina – tapasin poliitikkoja ja virkamiehiä ja, ja äh, myin heille, äh, minkä takia teollisuutta kannattaa tukea ja mm. teollisuutta kuunnella – niin eräs vihreä kansanedustaja kysyi multa, että, että mitä teollisuus meinaa tehdä sille asialle, että me ollaan käytetty tänäkin vuonna, siis sinä vuonna mm. jo, niin kaksinkertaisesti maapallon resurssit. Mm. Ja tällä hetkellä se luku lienee noin kolminkertainen, mikä, mikä mitä, mitä, käytetään vuosittain. Ja mä rupesin sitten miettimään sitä, että kun lainsäätäjien kanssa paljon keskustelin, niin, niin Regulaattorihan pystyy vaikuttamaan pääasiassa äh, jalanjälkien pienentämiseen mm. reguloimalla. Mutta, äh, mutta tärkeämpää, kun se jalanjälkien pienentäminen maailman pelastamisen kannalta – on kuitenkin tavallaan se kädenjälkien lisääminen. Ja yrityksethän on ne, jotka tekee pää, pääasiassa ne kädenjäljet. Mä rupin sit järkeille, että et, tuota, miten me saataisiin niinku, tavallaan semmoinen pyhä allianssi – jos se yritykset tekisi, niin tekevät jälkiä ja sitten regulaattori re reguloi. Mm. Ja, ja tuota, tulin siihen tulokseen, mikä on aika ilmeinen, että, että yritykset saa mukaan tämmöiseen talkoisiin, jos se haiskahtaa bisnekseltä. Niinpä. Ja, ja siitä syystä sitten mä keskityin tutkimaan omassa väikkerissäni yrityksen taloudellisen menestyksen ja vastuullisuuden välistä suhdetta. Ja, ja tota, mulla oli semmoinen niin hypoteesi jo olemassa, että jos, jos siellä on positiivinen tota, ä, riippuvaisuussuhde, niin, niin, ä, niin silloin siitä, siitä, kysymyksestä tulee strateginen kysymys yrityksille, jolloin yritykset niin kuin, miettimään tämän vastuullisuuden ä, kantilta näitä, näitä omia tekemisiään. Joo. Ja oikeastaan sillä tiellä mä sitten oon. Mä väittelin, Mä väittelin syksyllä 2021, ja, ja tuota, sitten ä, Turun yliopistossa oltiin perustamassa uutta tuotantotalouden opintosuuntaa ja ja mua pyydettiin sitten ä, sinne mukaan niihin talkoisiin mukaan ja, ja tuota, oli hirveän helppo lähteä koska koska lähtökohta oletus oli se että uusi tuotantotalouden yksikkö tulee keskittymään tähän kestävään arvoluontiin et kun uutta perustetaan, niin, niin silloin on helppo tehdä tavallaan tämmöinen strategia, jossa, jossa niinku voidaan mm. löytää se fokus aika nopeasti, kun ei ole mitään legasia siellä taustalla. Ja, ja Sillä tiellä oikeastaan mä olen. Se, mitä ennen vuotta 2018 tapahtui, niin, niin mulla on ne 40 vuoden työura teollisuuden yritysten palveluksessa ja sitten parin järjestön toimitusjohtajana. Ja, ja tuota, hyvin monta eri tehtävää olen tehnyt oikeastaan yrityksessä, oikeastaan talousjohtajan lukunottamatta melkein kaikki hommat on, on kiertänyt. Ja, ja tuota, business to business on, on, on ja, ja teknologia, tietoliikenne tekniikka, yleensä high -tech on ollut niin kuin tavallaan niitä, niitä, yhteisiä nimittäjiä näissä aikaisemmissa hommissa. Joo, niin olet saanut ainakin niin kuin aitiopaikalta seurata myöskin tämän vastuullisuusajattelun kehittymistä Kyllä. teollisuudessa. Tota, joissa puhutaan aina siitä, että pitäisi yrittää puhua niinku selkokielisesti ja ymmärrettävästi ja sitä, että, että jaetaan, se, jaetaan se yhteinen kieli. Eikä ainakaan sen kautta etäännytetä sitä prosessia. Niin mä ajattelin, että voitaisiin voitais tämänkin vastuullisuusteema ympäriltä pari tämmöistä keskeistä termiä yhdessä, mm, kyllä. yhdessä avata ensin. Ää, tota, tarkoitetaan lyhyesti sanottuna sitä, että tarkastelussa otetaan huomioon sisäinen ja ulkoinen ulottuvuus. Sisäinen ulottuvuus kattaa yrityksen toiminnan vaikutukset ja sitten ulkoinen että ulottuvuus taas tarkastelee ympäröivän maailman vaikutuksia yrityksen liiketoimintaan. Mm. Eikö tämä ole strategisessa mielessäkin aika lailla niin sanotusti ytimessä? Tämä on ihan, ihan just, just, ytimessä. Nyt tietysti se, mikä tästä täytyy muistaa, että, että öö, Yritys, yrityksiä tällä hetkellä askarruttaa kovasti, että miten ne saa nämä raportointivaatimukset täytettyä. Niin kuin me tiedetään, niin tänä vuonna isommat yritykset joutuu jo tämän vuoden osalta tämän vuoden tilinpäätöksessä raportoimaan tämän CSRDn mukaisesti asioita. Ja, ja tota, nyt sitten kun on, on tämmöinen velvoite päällä, niin, niin silloin herkästi se fokus keskittyy tähän raportointiin. Mm. Ja siis määräysten noudattaminenhan ei ole strategiaa, Niinpä. Mutta, mutta tämä olennaisuusanalyysi, niin, niin tuota, tämä täytyy tehdä myös sitä raportointia varten. Ja siinä mielessä, että kun se tehdään raportointia varten, niin se tukee kyllä sitten myös sitä varsinaista strategista vastuullisuutta niin. – tai, tai vastuullisuuden ottamiseksi osaksi sitä yrityksen arvoluontia. Joo. Tota, sä viittasitkin jo tähän aiheeseen, kun aloitit noista – Jalanjäljistä ja, ja kohta päästään kädenjälkiin. Öö, luultavasti sä puhut omassa podcastissasi paljon niin sanotusta nettovaikutuksista, Joo. mikä liittyy tähän, tähän asetelmaan, niin, niin avaatko termiä kuulijoille ja miksi se aihe niin kuin kiehtoo sinua? Joo. No ensinnäkin niin se tarve niin kuin tavallaan näille vastuullisuuden mittareille on ilmeinen vastuullisuuden mittaaminen on, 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 on niin todella haasteellista, ja erityisesti niiden kädenjälkien mittaaminen on vielä haasteellisempaa. Ja tämä nettovaikutusmenetelmä, tämä tarjoaa yhden ratkaisun o, t tähän mittaamisongelmaan. Ja tuota lyhyesti, niin siinä ESGn kaikki tuntee, siinä on nämä kolme pilaria, niin, niin, niin tässä nettovaikutusmenetelmässä on neljä ulottuvuutta tai dimensiota – Eli, eli ympäristövaikutukset, terveysvaikutukset, vaikutukset yhteiskuntaan. Ja sitten neljäntenä sellainen, jota harvoin näkee missä muissa mittaristoissa, on tämä tietoulottuvuus. Mm. Ja jos tästä tietoulottuvuudesta aloitetaan, niin, niin, niin se miksi semmoinen tarvitaan. Ensinnäkin kirjallisuudessa on ollut muutamia mainintoja jo vuosia sitten siitä, että tämä tietoulottuvuus olisi hyvä olla mukana tässä vastuullisuuskeskustelussa. Mutta oikeastaan se, se, miksi sitä tarvitaan, niin on, on, on nimenomaan tämän, näiden innovaatioiden takia. Mm. Eli, eli innovaatiot edellyttää aina uuden tiedon tuottamista. Ja, ja sitten joko yliopistossa, harvemmin yliopistossa, usein sitten yliopiston spin-offissa – tai viimeistään ihan oikeassa yrityksessä, niin sitten tapahtuu sitten tämä innovaation kaupallistaminen. Mm. Ja, ja nyt sitten nämä maailmaa pelastavat viheliäisiä ongelmia ratka, ratka, ö, ratkaisevat ö, innovaatiot tarvitaan osana, jotta niin tämä osa menee, asia menee eteenpäin. Ja nyt tässä ESG-kehikossa ei oikeastaan niin kun, niin kun korosteta tavallaan näiden innovaatioiden merkitystä ollenkaan. Et se on niin syy, miksi tavallaan tämä tää, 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 tää tietoulottuvuus on, on niin tärkeä. Joo. Ja tämä myös mun laajentaa tätä vastuullisuutta aika mukavasti niin kuin, niin kuin sillä tavalla, että useammat toimijat löytää roolinsa tämmöisenä vastuullisena toimijana. Mm. Ehkä semmoinen söpö esimerkki tästä tiedosta, tiedosta mikä niin kuin kuvaa tavallaan sitä, miten, miten laaja käsitetään on. A-lehtien toimitusjohtaja Heli Arantola, niin, niin hän kertoi sellaisen esimerkin, että kun heillä on konsernissa niin, niin tämmöinen puutarhalehti, mm. niin kun puutarhalehdessä kirjoitetaan artikkeli perheen emännille ohjeistukseksi siitä, miten rakennetaan sellainen kukkapenkki, joka houkuttelee pölyttäjiä. Niin tämä on sellainen esimerkki tämmöisen uuden tiedon positiivisesta vaikutuksesta, koska sitten, sitten kun perheen emännät lukuisasti lukee näitä ja sitten toimii näiden ohjeiden mukaan, niin yllätys, yllätys pölyttäjät pelastuu ehkä vähän suuremmalla todennäköisyydellä. Mm, kyllä. Tuossa, tossa niin puhutaan sitten nettovaikutuksesta, niin miten itse on sen Ymmärtänyt ja ehkäpä juuri, juuri tuota sinun podcastia kuunnelleena, niin, niin tosiaan kun aika herkästi katsotaan asioita sieltä niin kuin jalanjäljen kautta, joka on jotakin joku niin kuin negatiivinen jalanjälki, joka jätetään vaikkapa hiilidioksidin näkökulmasta tähän, tähän maapallolle ja sitten toisaalta kädenjälki jotain positiivista, jolla voidaan vaikka pienentää kuin toisen hiilijalanjälkeä ja sitten netto, nettovaikutus on näiden lukuisiin pienten käden ja jalan jälkeen ikään kuin se no, nettovaikutus. Joo. Ollaanko tässä niin kuin jäljillä vai, vai miten, miten sitä määritellään? No kyllä, sä oot hyvin kuunnellut mun <laughs> ja, tota, Mun mielestä kiva analogia on sellainen, että, että – tämä nettovaikutusprofiili on vähän niin kuin yrityksen tuloslaskelma. Että sulla on kustannuksia ja tuottoja. Ja yritys on terve silloin, kun tuotot on suurempia kuin kustannukset. Mm. Ja, ja senkin takia mun mielestä se – Analogia siihen yrityksen tuloslaskelmaan on hyvä, koska tuota, myös tässä, tässä maailmanpelastamisessa syntyy tiettyjä kustannuksia, jotta sitten saadaan niitä positiivisia vaikutuksia aikaiseksi. Ja, ja, ja tässä nettovaikutusfilosofiassa niin ei ole tarpeen eikä järkeä niin kuin pistää kaikkia kustannuksia nollaksi, koska silloin ei myöskään synny niitä tuottoja. Aivan. niin tietyt kustannukset kannattaa hyväksyä ja joitakin kustannuksia kannattaa jopa lisätä, jos tavallaan sitten ne tuottaa enemmän kuin, mitä ne kustannukset on. No tuota, vittasit jo tuossa tähän tietodimensio, joka on yksi näistä neljästä dimensiosta, Joo. joten kautta voi tätä nettovaikutusta tarkastella. Niin olisiko joku sinun konkreettinen esimerkki nimenomaan tämän tietodimension näkökulmasta Se siihen liittyy, että miten kahdella – Samankokoisilla yrityksillä voi olla tosiasiassa hyvin erilainen – tämä nettovaikutus? No itse asiassa suoraan niin kuin no, – no ensinnäkin jos puhutaan tästä nettovaikutusprofiileista – ylipäätänsä, niin sehän on hyvin erilainen valmistavan – teollisuuden yrityksellä kuin esimerkiksi konsulttiyrityksellä. Mm. Mutta sitten konsulttiyrityksellä, niin, niin – niin, Tämä nettovaikutusmenetelmä, niin kuin hieno piirre on se, että tässä tietodimenssiossa on, on, on niin kuin yksi, yksi jalanjälkivaikutus, joka on se, että et, et, tota noin, tämä ihmispääoma on rajallinen resurssi. Mm. Ihmispääoman käyttö käsitetään tässä nettovaikutusmenetelmässä ihan niin kuin mikä muu tahansa resurssi, joka on rajallinen. Ja sitten nämä positiiviset vaikutukset on, on, on sitten tämä tiedon tuottaminen, siis uuden tiedon tuottaminen. Sitten on tietoinfrastruktuurin rakentaminen ja sitten on tiedon jakelu. Mm. Ja, ja nyt sitten tämä tietoinfrastruktuurin rakentaminen, se on siinä mielessä aika selvä juttu, että joku tietoliikenneinfravalmisteja, esimerkiksi Nokia tai, tai Ericsson, niin ne skooraa hyvin tässä tietoinfrastruktuurin rakentamisessa, koska – nyt jos ajatellaan sitä, että televerkot niin nopeutuu ja nopeutuu, niin silloin se uusi tieto saadaan niin kuin tämän infrastruktuurin kautta maailmalle nopeammin ja nopeammin. Eli, eli periaatteessa kun, kun siirtonopeus lisääntyy, niin positiiviset vaikutukset lisääntyy tätä kautta. Hmm. Tiedonjakelu sitten, niin, niin no, tietysti teleoperaattoreilla on sitten siinä rooli. Samaten niin kuin tämä äskeinen esimerkki tästä A-lehtien, niin, niin media, mediat media kuuluu tähän, tähän tiedonjakeluun. Ja, ja tietysti sitten riippuu vähän siitä, mikä, mi, mihin kohtaan sitten tavallaan tämä yrityksen business painottuu, niin se näkyy sitten siellä niin kuin tietoulottuvuuden niin kuin erilaist, eri, näiden neljän asian korostu, korostumisena. Joo. Tämä ihmispääoman rajallisuus, niin tämä on mun mielestä sillä fiksusti mietitty, että, että tuota, Esimerkki, esimerkki tästä, että jos on tavallaan kaksi saman alan yritystä, joilla on, on niin täsmälleen sama liikevaihto, samat tuotteet ja palvelut, mutta toinen niistä esimerkiksi hyödyntää paremmin osatyökykyisiä ja, ja vähemmistöjä, ehkä, ehkä tätä diversiteettiä, mikä meillä on, hmm. ja toinen käyttää enempi korkeasti koulutettuja, niin silloin tältä jälkimmäiseltä edellytetään suurempia, tuloksia siellä positiivisella puolella, koska, Aivan, koska he käyttää sitten tavallaan tätä ihmispääomaa niin kuin vähän tuhlailevimmin, jos, jos näin voi sanoa. Joo. T voiko tuohon liittyä sellainen, sellainen näkökulma myös tuo ihmispääomaa, että jos ajatellaan vaikka kahta yritystä, jotka vaikka vaikkapa huipputekoälyosaajia mm. tänä päivänä ja, ja, ja toinen, toinen yritys, käyttää tätä kyseistä ihmispääomaa sitten vaikka jonkun, tosiaan yhteiskunnan kannalta jonkun ei niin rakentavan asian, vaikkapa, vaikkapa tota uhkapelialgoritmien kehittämiseen, ja toinen sitten käyttää ihmispääomaansa jonkun ympäristön kannalta suotuisen asian niin kuin ratkaisemiseen. Kyllä. Silloin se nettovaikutus on jälleen niin kuin eri. Joo. Tämä on erittäin hyvä esimerkki, ja tämä korostaa myös sitä, että että verrattuna näihin aikaisempiin vastuullisuusmenetelmiin, lähinnä niin ESG-pohjaisiin menetelmiin, niin tässä on niin kuin merkittävä ero tässä nettovaikutusmenetelmässä, että nämä ESG-pohjaiset menetelmät käsittelee tätä yritystä suljettuna systeeminä, jolloin sellainen asia, että esimerkiksi tupakkatehdas esimerkiksi, niin voi, voi saada AAA-indeksin, -tota jos se hoitaa kaikki asiansa vastuullisesti. Mm. Eli siinä ei oteta huomioon sen yrityksen tuotteita ja palveluita tässä sun mainitsemassa esimerkissä, niin, ja, ja, nettovaikutusmenetelmästä kun puhutaan, niin nettovaikutus, tai siis yritys käsitellään tai käsitetään tällaisena systeeminä, jolla on, jolla on siis raaka toimittajat ja alihankkijat ja jolla on asiakkaat. Ja tässä sun esimerkissä nyt sitten tämä tekoälyn osaaja oli valinnut sitten, tai oli kaksi Kaksi vaihtoehtoa oli valittu, joko tämmöinen pahan tekeminen tai hyvän tekeminen. Mm. Ja silloin luonnollisesti, niin tämä, tämä, kun asiakkaat tekevät hyvää, niin, niin silloin tavallaan tämän, tämän yrityksen niin kuin kädenjälkivaikutus on parempi. Just näin. Et se oma, osa ihmispääoman näkökulmasta se jalanjälki on sama, mutta se kädenjälki on eri. Joo. Kyllä, kyllä. Tuota. Otetaan tuosta sitten kiinni sinne vielä ESG, joka tietysti tässä, tässä niin kuin koko ajan edelleen kaikissa keskusteluissa on vahvasti mukana. Niin mikä sun kokemuksen mukaan niistä ESGn näkökulmista on yrityksille tällä hetkellä niin kuin vaikein, ehkä vaikeimmin ymmärrettävissä tai vaikeiten lähestyttävissä? Tai, tai millä, millä osa-alueella se yritysten kypsyysaste on matalin? No ympäristöasioistahan puhutaan kaikista eniten jolloin, tavallaan niin ehkä ne myös sitten niin siinä yrityksen prioriteetissa niin, niin, niin on, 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 ehkä, ehkä korkeammalla. Toisaalta sitten niin, niin, nämä sosiaaliset kysymykset, se, että yritys on niin kuin hyvä työpaikka kaikin, kaikin keinoin, niin kyllähän tämä on myös yrityksille niinku kilpailutekijä, et, et tuota, tai ei, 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 oikeastaan edes kilpailutekijä, vaan välttämättömyys, että se mm. ylipäätänsä saa rekrytoitua hyviä työntekijöitä, että, et tässä mielessä niinku asiat on kunnossa. Ja sitten tämä hallintoon, hallintoon, liittyvät kysymykset, niin, niin tietysti on ehkä luonnollisempia pörssiyhtiöille, jossa niin läpinäkyvyysvaatimukset on korkeemmat, korkeimmat, mutta, mutta ky kyllä tämäkin alkaa olla semmoinen aika lailla itsestäänselvyys mun mielestä, niin, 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 että nämä asiat täytyy hoitaa. Ajatteletko sä meille molemmille on läheistä myöskin niin hallitustyön kehittäminen, niin voisiko, voisiko otetaan helppo esimerkki, PK-yrityksen näkökulmasta, niin voisiko ajatella, että ihan, ihan vaikkapa se oman hallitustyön kehittäminen menisi sinne G-laariin. Kyllä, kyllä. Jossa on myös kyllä aika monella yrityksellä myös vielä tekemistä. Aika paljon, joo. Aika joo. paljon. Joo. Siinä ainakin yksi, yksi, tipsi, että jos haluaa päästä g kiinni, niin mitä voi tehdä. Just näin, just näin. Tota, sä viittasit tuossa jo aiemmin niin sanottuihin viheliäisiin ongelmiin ja, ja, esimerkiksi tulevaisuustutkimuksessa niistä puhutaan. Tota, miksi yrity, yritysten kannattaisi olla niistä strategisesti kiinnostuneita? No, itse asiassa Jorma Eloranta niin sano, sanoi mulle, että, että tuota, tärkein vastuullisuusteko, mikä yrityksellä on, se, yrityksen pitää olla kannattava. Koska jos se yritys ei ole kannattava, niin silloin tavallaan se fokus menee sen kannattavuuden näkökulmasta niin kuin niihin asioihin, jotta se yritys saadaan kannattavaksi. Aivan. Ja nyt tietysti, niin mä tuossa alussa just sanoin, että et, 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 tämä vastuullisuus pitää olla yritykselle business, että yritys on siinä mukana. Niin kyllä mä silloin niin näkisin sen, että on ihan hyväksyttävää niin miettiä uusia liiketoimintamahdollisuuksia yritykselle nimenomaan näiden viheliäisten ongelmien ratkaisusta. Vaikuttava strategia muuttuu teoiksi. Poimi vinkit käytännönläheiseen strategiatyöhön oppaastamme osoitteessa talentree.fi kautta lataa-strategiaopas. Tuota, Ehkä viheliäisistä ongelmista ja niiden ratkaisusta voidaan mennä disruptioon, nekin saattaa joskus linkittyä toisiinsa. Toinen asia, mistä monet yritykset usein puhuu strategiatyössä on nimenomaan se oman, oman toimialansa disruptio ja se, että, että ollaanko me itse tekemässä se vai kuka sen tekee. Tällö, tällöin ei riitä se, että katsotaan yritystä suljettuna systeeminä, mm. vaan, vaan pitäisi tarkastella sitä osana isompaa arvo, arvoverkkoa. Tota, miten sä sparaisit strategiatyössä sellaista yhtiötä, joka haluaa olla ikään kuin disruptorin roolissa? Joo. Tuota, kyllähän tietysti ihan niin kuin kaikessa muussakin strategiatyössä, niin, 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 niin tavallaan se asiakkaiden kanssa yhdessä tekeminen on, on varmaan yksi niitä avainasioita. Et mun mielestä niin kuin pitäisi käydä asiakkaiden kanssa keskustelua Joo. siitä, että, että mitä minkä tyyppisiä uusia, uusia liiketoimintamahdollisuuksia. Niin esimerkiksi nykyiseltä asiakkaalta voi suoraan mennä kysymään, että mitä muuta sinä tarvitset – kuin hmm. sitä, mitä sinä ostat minulta. Ö, toi, toihan on toi, normethan on hyvä esimerkki tämän tyyppisestä niin kuin disruptiosta, että, että kun he toimitti alun perin pelkästään näitä kaivoskoneita, niin – he meni sitten sinne asiakkaan kaivukseen ja katseli ympärille, että mitä muuta tältä, tällä kaivoksessa tarvitaan. Ja, ja sitä kautta sai sitten niin kuin uusia tuotteita ja palveluita kokonaan sellaisten teknologioiden alueella, joita ne ei aikaisemmin hallinnut. Mm. Kuinka hyvin sun mielestä yritykset onnistuu tässä dialogissa asiakkaiden kanssa niin kuin keskimäärin? Äh paremminkin voisi mennä. Kyllä nämä usein, niin kun, nämä on aika hitaita prosesseja nämä disruptiot ja, ja, erityisesti voi hyvin ymmärtää sen, että mitä suuremmasta yrityksestä on kysymys, niin sitä vaikeampi on päästä eroon sit siitä vanhasta mm. ja, ja, ottaa uutta tilalle, että, et, nopeamminkin voisi mennä. Mutta se, joka näkee tämän vaivan tietysti, niin on sitten edellä muita omalla toimialallaan. Joo. oma, oma kokemus vastaa tuota, että varmaankin se ajattelu kehittyy koko ajan siinä ja, ja asiakasta kuullaan yhä enemmän ja herkemmin, mutta kyllä siinä varmasti on vielä otettavaa mm. siinä, mikä se asiakastarve on nyt ja miten se asiakastarve muuttuu. Mitä, mitä paremmin meillä on katse siinä, niin kyllä se aika paljon tuo ajatuksia sinne strategiatyöhön myös. Kyllä, kyllä. Tota, toinen toinen vahva vastuullisuusoja osaa ja sinun lisäksi Aija Bärlund – Mm. Saatat tunteakin henkilöä. Ent entinen kollega Finprossa. Juuri näin. Niin tuota, hän listasi tuoreessa blogissaan tämmöisen mainion vastuullisuuden muistillistan mm. yritysjohdolle. Ja hän nosti esiin konkreettiseksi esimerkiksi sen, että vaikkapa sosiaalisen vastuullisuuden laiminlyönti saattaa aiheuttaa mainekuprunia ja sitä kautta pahimmassa tapauksessa vaikka osakekurssin romahtamisen. Niin tuota, Ymmärretäänkö sun mielestä tämä vastuullisuuden strate, niin kuin strateginen ulottuvuus riittävän hyvin yrityksissä? No tuossa aikaisemmin oli puhetta siitä, että nyt kun nämä raportointivaatimukset on pinnalla, niin, niin, niin se helposti se huomio menee tavallaan niiden määräysten noudattamisen. Ja, ja just niin kuin totesin tuossa aikaisemmin, niin määräysten noudattaminen ei ole strategiaa, mm. vaan – vaan, vaan se että et, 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 et ollaan siellä niin kuin arvonluonnissa kiinni, kiinni parhaimmillaan. Et, et, tota, kyllä mun mielestä niin, niin näitä samoja työkaluja mitä nyt tota, tässä, tässä raportoinnissa viljellään eli puhuttiin juuri tästä olennaisuusanalyysistä niin, niin tuota, niitä voi käyttää myös tavallaan sen, sen strategisen ö, kuvan ja, ja strategisen mahdollisuuden selvittämiseen. Mm koska se CSRD-raportoinnissahan on, onko niitä peräti 1100 datapointtia, joista, joista tota noin 16 prosenttia on pakollisia, niin kuin läpikäytäviä. Ja sen rumpan kun tekee, niin ymmärtää aika hyvin yksityiskohtaisesti tavallaan, että missä sen yrityksen toiminnan niin kuin kipupisteet tästä, vastu tästä, vastuullisuusnäkökulmasta on. Joo. Ja, ja, mä uskon, että, että, että sen lisäksi, että et tavallaan se raportoinnin saa kuntoon, niin, niin sen lisäksi saa kyllä siitä hyviä vinkkejä, että et, et, et miten, mikä niinku näiden eri asioiden rooli voisi olla tässä yrityksen arvoluonnissa, uudessa arvoluonnissa. Mm, kyllä. Ja arvoluonnista, jos hyppää arvoketjuun, ja, ja tänä päivänä tietysti puhutaan niinku scope 1, 2, 3 mm. näkökulmista, niin äkkiä tulee mieleen, että ihan ennen niin strategiatyössäkin, että luultavasti on ihan hyödyllistä, että pohtii näiden kolmen näkökulman kautta sitä omaa, omaa Kyllä. asemansa ja arvoketjua ja miten siellä pystyisi auttaa just niitä arvoketjun muita. Ilman muuta. Joo. Tuota, no teknologian rooli tietysti nousee, nousee vastuullisuustyössä myös montaa eri kautta esille. Esimerkiksi lohkoket lohkoketjuteknologian avulla pystytään todentamaan, että vaikka suklaavalmistajan kaakao tulee joltain plantaasilta, jossa ei käytetä lapsityövoimaa. Mm -hmm. Ja, ja sä tuossa aiemmin kerroitkin, että sä oot, sä oot niinku, myös tätä niinku teknologian kehitystä saanut, saanut sattuneesta syystä olla hyvin, hyvin lähetä seuraamassa. Niin, miten sä näet teknologian roolin vastuullisuuden saralla? No, tässähän on niinku, niinku vähän eri tulokulmia tähän asiaan. Et nyt jos lähdetään tästä olennaisuusanalyysistä ja tästä raportointiasioiden kuntoon laittamista tätä kautta, niin siellähän tietysti ohjelmistoteknologialla teknologialla – voi helpottaa tätä niin kuin ison datamäärän käsittelyä ja, ja, ja luokittelua. Et, et se on ehkä se niin kuin yks, yksinkertaisempi, yksinkertaisempi asia. Mainitsit tuon tekoälyn. Sillä tota noin, voi, voi parantaa tuottavuutta nimenomaan silloin, kun, kun kohteena on sellaiset asiakkaat, jotka haluavat tehdä hyvää – Eli, eli, eli sillä hyvän tekemisen puolella. Mutta tosin, tosin tietysti, niin kuin, niin kuin tässä sulla oli tämä esimerkki, niin, – niin, niin valitettavasti jotkut haluaa käyttää sitä myös pahan mm. tekemiseen. Et, et, et kyllä niin kuin teknologialla, ohjelmistotekniikalla niin, niin on, on niin kuin merkittävä rooli eri, eri, eri tulokulmissa. Ja, ja nimenomaan siellä sitten sen, sen arvonluonnin puolella. Mä oon itse ehkä vähän yksinkertainen ihminen, että mä oon sitä mieltä, että – se määräysten noudattaminen on niinku no brainer. Että mä itse yritän aina automaattisesti niinku ajatella mm. sitä, että miten niinku pääsisikin pääsis käsiksi johonkin uuden tyyppiseen arvonluontiin. Joo. Tutta, tänä päivänä kun tehdään strategiaprosesseja, niin tietysti vastuullisuus on niin aivan niin kuin tekoäly, niin vastuullisuus on semmoinen hashtag tai kantasana, mitä, mitä taatusti viljellään jokaisessa prosessissa. Ja paljon käydään niin kuin keskustelua tänä päivänä sen ympärillä, että, että miten, miten sen tiimoilta aidosti voi erottua – jos mä ajattelen vaikka, vaikka itseäni hotellikuluttajana, joita tulee aika paljon nykyään kulutettua, niin, niin oikeastaan riippumatta ketjusta ja riippumatta tilanteesta tai kosketuspisteestä siihen palveluntuottajaan, niin siellähän tuodaan se vastuullisuus kaikessa esille. Ja, ja kuluttajana alkaa olla jo aika vaikea erottaa, että, no, että onko näistä nyt joku sitten muita vastuullisempi. Hmm. Niin miten sä, miten sä tota sparraisit yrityksiä siinä strategiatyössä? Että miten yritykset vois tehdä niin kuin aidosti erottuvia ja mahdollisesti jopa kilpailuetua tuovia? ja vastuullisuusvalintoja tämmöisessä maailmassa, joka on niin kuin täynnä sitä vastuullisuuspuhetta. Mm. Tuo on niin kuin mielenkiintoinen kysymys, kysymys ja, ja tuota, me tästä, tästä niin kuin vähän jo puhuttiin, että et, et, kyllä mä niin kuin lähtisin sieltä niin kuin asiakkaiden tarpeiden mm. kautta jälleen kerran että tuota, haastattelisin mahdollisimman paljon asiakkaita, että miten ne niin miettii näistä kysymyksistä. Ja kyllä mä luulen, että nämä hotellienkin vastuullisuusvalinnat, niin, niin siellä on taustalla niin vahva asiakaspalaute, Joo. Joka, joka, on niin tavalla, tavallaan johtanut siihen. Että, ja, ja, sitten tietysti niin, niin tästä puhuttiin jo tästä olennaisuusanalyysistä työkaluna nimenomaan siihen strategiseen kulmaan. Niin, niin Kyllä mä lähtisin niin kun, käymään läpi sen olennaisuusanalyysin sen oman bisneksen osalta. Ja, ja tota, sieltä mm -hmm. tulee sitten ideoita siihen, että et, et, et miten tavallaan – miten tämän, tämän vastuullisuuden voisi integroida niin osaksi strategiaa. Eli, eli, eli riippumatta siitä, että ollaanko tekemässä strategiaa vai vastuullisuusstrategiaa – niin se, että katse on siellä asiakkaassa, niin se joka tapauksessa niin turvallinen suunta. Niin, kyllä mä näkisin. Ja mä ehkä itse vielä ajattelen sillä tavalla, että, että – että, Loppupelissä niin, niin, öö, sen sanan vastuullisuus voisi ehkä siitä yrityksen tarinasta tai strategiasta kokonaan heittää pois ja puhua mm. vain niin kuin yrityksen tarinasta, mm. johon on integroitu tavallaan se vastuullinen tapa tehdä asioita ja öö, tuottaa vastuullisesti tuotettuja tuotteita ja palveluita. Just näin, ja jossa otetaan luontevasti kantaa siihen, että no mikä se meidän kädenjälki tai nettovaikutus ne, tähän just näin. yhteiskuntaan on. Juuri näin. Joo. Tota, puhutaan, ei käyty tuossa aluksi, kun otettiin näitä termejä läpi, niin ei puhuttu vielä susformaatiosta, mutta otetaan siitä vielä kiinni. niin tota, Mitä se susformaatio tarkoittaa ja miksi se johtaminen on niin vaikeaa? Joo. No sehän tulee siitä sanasta sustainable transformation, joka on siis, jos sen kääntää suomeksi, se on jotain niin kuin kestävä, kestävää muutosta mm. tai, tai mitä se nyt mahtaa ollakin. Se, miten mä itse sen miellän, niin, niin, niin suhteena, että ensinnäkin se on muutosjohtamista, mutta sitten tämä perinteinen muutosjohtaminen usein on, on niin kuin tavallaan tällaista lineaarista. Eli, eli lainausmerkeissä myydään vähän enemmän sitä samaa tai jotain uutta, joka on lähellä sitä samaa. Mm. Kun taas sitten niin tämä, tämä susformaatio, niin, niin siellä on sitten se, niin kuin se disruptio siellä takana. Eli, eli tuota, se edellyttää silloin esimerkiksi johtamiselta esimerkiksi sellaista, että, että tuota, yritysjohtajan täytyykin miettiä, että, että tuota, täytyy olla – nyt ehkä jos makaberisti sanoo, niin täytyy olla sekä ruumiin tekijöitä että ruumiin pesijöitä. Että jos ne ruumiin pesijät on sen perinteisen bisneksen pyörittäjiä, niin sitten nämä ruumiin tekijät on niitä, jotka niinku hakee – jatkuvasti niitä uusia bisnesmahdollisuuksia maailmalta mukaan lukien sitten niinku tavallaan ne ideat, mitä, mitä – mitä nä näe äh, niin kuin viehleeiset ongelmat saa aikaan m mm. et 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 tota ja, ja silloin, jos, jos tässä tämä täs, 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 täs susformaation johtaminen on niin kuin tällaista niin kyllähän se – kuulostaakin vähän monimutkaisemmalta kuin tämmöisen lineaarisen mm. mu muutoksen johtaminen. Ja Sitten tietysti niin, niin tässä – susformaation johtamisessa, miksei myös lineaarisen johtamisessa, tietenkin lineaarisen muutoksen johtamisessa, niin – siellä tulee niin kuin vielä vahvemmin esille sitten niin kuin nämä kulttuurikysymykset yrityksen sisässä ja, ja tota, se, että minkä – sellaisen yrityksen, yrityksen perustajat ovat alun perin tehneet ja sitten kun se yritys lähtee kasvamaan, niin pystytäänkö sit sitä, sitä niin kun, kulttuuria hyödyntämään sitten sen, sen muutoksen nopeuttamisessa. Mm. Et, et, tota, vastasinko kysymykseen? Kyllä. <laughs> erittäin hyvin, erittäin Joo. hyvin. Kiitos. Tota, Otetaan vielä, vielä niinku muutama yhteenvetävä kysymys. Ö, Miten sä neuvosit semmoista yritystä, joka tällä hetkellä tekee strategiatyötä, haluaa ottaa sen vastuullisuusteeman mahdollis mahdollisimman hyvin mukaan? Me ollaan siis puhuttu olennaisuusanalyysistä, ollaan puhuttu siitä, että on turvallista laittaa katse sinne asiakkaaseen ja, ja hänen tarpeisiin ja niihin tarpeiden muutoksiin, mutta mitä muita – tavallaan tipsejä siinä voisi olla, koska se on her herkästi vähän semmoinen niin – kokonaisuus kuitenkin, ja voi tuoda semmoista – niin kuin riittämättömyyden tunnetta, että mihin, mihin tässä oikein tarttuu. Joo. Mä luulen, että ei siellä, oo, ei siellä oikeastaan niin ole mitään niin kuin, erityisiä – erityistä rakettitiedettä. Ei tämä vastuullisuus tuo mun mielestä siihen strategiaprosessiin välttämättä mitään erityistä strategi – erityistä rakettitiedettä, vaan, vaan meillä on molemmilla varmaan käsitys siitä, että minkälainen on niin hyvä strategiaprosessi. Mm. Eli, eli tehdään niin tavallaan se toimintaympäristöanalyysi huolella ja, ja, ja ymmärretään sitten, mitkä on ne strategiset olettamat – ja, ja, ja tota, ei, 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 mun nähdäkseni niin tämä vastuullinen, strategia työ tässä mielessä niin välttämättä hirvittävän paljon eroa siitä lainausmerkeissä perinteisestä. Silloin Just kun näin. siellä on mukana sitten juuri, juuri niin myös tämä huolellinen niin asiakastarveanalyysi. Mm. Ja että et, et ymmärretään se asiakas. Just näin. Että, et, eikä meidän välttämättä tarvitse mennä nyt siihen, että, että pitääkö olla vastuullinen strategia vai vai vastuullisuusstrategia, Joo. Mutta, mutta yhtä kaikki, että jos halutaan tehdä ihan niin kuin työnimellä vastuullisuusstrategia, niin siellä maankin kokemuksen mukaan ihan se perus, perus ymmärrys, näkemys, valinnat, kyllä. toteutus, niin se prosessi, prosessi soi siellä kyllä ihan yhtä hyvin. Kyllä, samaa mieltä. Joo. No tuota, onko tämä vastuullisuus ja sen lisääminen nyt sitten semmoinen ihan niin kuin pakkovalinta strategisesti kaikille yrityksille? No – Eihän nyt mikään ehkä tässä mielessä niin kuin, niin kuin ole pakollista, mutta, mutta kyllä minä niin näkisin sen, että ensinnäkin jälleen kerran niin kuin erotetaan se raportointi ja sitten tavallaan tämä, tämä kestävä arvonluonti mm. niin, niin Raportointihan on välttämätöntä, se on niin no-brainer, se, se täytyy pistää kuntoon. Tässä on varmaan muutaman vuoden kestää tämmöinen kuhina, jossa niin kuin niitä asioita pannaan kuntoon ja sen jälkeen se on sitten ylläpitoa, jolloin niin kuin tavallaan se huomio ehkä siitä, siitä menee sitten. Sitten, tota, no, sitten, sitten, pois. Mutta tota, kyllähän kun tämä, kun tämä vastuullisuus on strategiakysymys ja, ja esimerkiksi niin kuin tietyt asiakasryhmät ovat jopa valmiita maksamaan enemmän niin – strategisesti tuotetusta tuotteista ja palveluista tutkimusten mukaan niin kuin nuoremmat kuluttajat mm. ja, ja, sitten paremmin koulutetut kuluttajat ainakin. Joo. Niin, niin äh, kyllä mun mielestä tämä kannattaa kuitenkin pitää mielessä. Kyllä. Jos, jos ei se pakko ole. Niin. Joo, joo. No tota hei, viimeinen, viimeinen kysymys, jota nykyään, nykyään tykkään kysyä kaikilta vierailta, niin tota, miten strategia pitäisi mielestäsi pelastaa? Mun mielestä sä teet tällä podcastilla erittäin tärkeää strategian pelastamistyötä pitämällä niin näitä, näitä asioita esillä ja, ja tuota, korostamalla sitä, että että, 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 se strategia pitää tehdä kunnolla ja huolella. Ja, ja tuota, myös sitten se, että, että, sen tekeminen on varmaankin muuttunut vuosien mittaan niin käytännön läheisemmäksi. Ja, ja tuota, paperi, joka sieltä syntyy tai faili, niin, niin se on niin kuin tavallaan tällainen päivittäinen työkalu eikä sellainen, joka tehdään kerran vuodessa pöytälaatikkoon pölyttymään. Että, et tuota, mä oon mielenkiinnolla kuunnellut tätä sun podcastia ja, ja tuota, äh, tällä tavalla minäkin haluaisin pelastaa strategiaa, kun sinä pelastat. Kiitos. Tämä oli, tämä oli mahtava, mahtava, vastaus ja palaute. Ja kuulijoille tiedoksi, tämä ei ollut ennalta sovittu <laughs> vastaus, mutta ehkä, ehkä sen, sen, kunniaksi. Tuota, ehkä ansaitset sitä kuitenkin vastuullisesti tuotetun oluen tämän jälkeen. Kiitos. Otan tämän mieli, mieli hyvin vastaan. Hyvä. Ja, tuota, lämmin kiitos, kun pääsit vieraksi. Kiitos paljon. Tämä oli todella suuri ilo mulle. Kiitos, että kuuntelit. Jos kaipaat jeesiä missä tahansa strategiaan liittyvässä asiassa, esimerkiksi strategiaprosessissa tai strategian todeksi elämisessä, niin autamme mielellämme. Navigoi osoitteeseen talentre.fi ja nakkaa viestiä. Pelastetaan strategia yhdessä.